Joo, terve vaan. Ollaan täällä raviradan Vermon takana. Mikä paikka tän paikan nimi nyt sitten onkaan? Tämä on entinen kaatopaikka. Täytetty kylläkin, mutta varmaan vielä 70-luvulla on ainakin ollut kaatopaikka. Josko vielä 80-luvun alussakin, en ole kenties koskaan pantu maata päälle. Eli työkaverin kanssa juttuu tästä paikasta. Se väitti, että täällä jossain on putki vedetty tuonne maaperään. Että roskat niinku hapettuisi ja mätänisi pois. Nyt en mä oikein viitti mennä tänne tutkimaan, sieltä kuulemma tuli raikasta metaanin tuoksua. En tiedä kuuletteko, mutta Vermossa on ravit käynnissä. On keskiviikkoilta. Tuolla niinku näkyy putki. Voisiko se olla se metaaniputki? Tässä tulee varmaan joskus yöllä tänne, niin ei varmaan ole näitä saatana frisbee-golfereita. Voisi olla ihan rauhassa. Ei siinä vaan pitää nukkua. Pirulla on. Joo, lähden kävelemään. Tuossakin tämmösiä putki. Päivittävä pusikka. Ja varmaan enemmänkin täällä. Ehkä osaan jopa sellaisissa paikoissa, kun voi käydä tsekkaamassa ilman, että kokee olonsa häiriintyneeksi muista ihmisistä. Joo. Tässä taas kuvaustaukoa tullut. Ei ollut oikein aikaa, että ehkä edellinen video antaa osa syy, miksi se joulu aikaa. Mä en tiedä, julkaisenko mä. Eli se Espoo siinä videossa käy läpi, mitä leffoja tuli katsottua festareilla tässä viimeksi kuluneen puolentoista viikon tai melkein kahden viikon aikana. Töissä on vähän kiirettä ollut myös ja kiireinen vuoden aika. Ja sitten olisi yksi projekti, joka tuli vähän pyytämättä ja yllättäen, josta mä en voi kertoa vielä mitään, varsinkaan kun sen toteutuminen ei ole varmaa. Mutta ehkä palaan siihen sitten joskus. Tai jos sen palaan, niin tiedätte, että ei toteutunut. Siinä näkyy. Miettikö, jos puita, niin näkyis Laajalahti. En tiedä, mikä tuo rakennus tuolla toimistolta näyttää, mutta mä en saa yhtään päähän, vaan että mikä mahtaa olla. Kainuu on siinä Turun motorin vieressä jotain toimistorakennuksia. Jees. Tässäkin on tommonen putkilo. Erottuu, siinä on vähän tommonen suojaväri. Camouflage. Onks noin nokkosia? Ne ei oikein houkuttele mua. Noi on varmaan niinku veretty tonne kaatopaikan alle. Et se työkaverin kertoma legenda, niin sen mukaan jotain tutkijoita oli joitakin vuosia mäen täyttämisen jälkeen tullut niinku tutkia, että mitä sille haudatulle paskalle kuuluu, niin ne oli löytänyt ihan pilaantumatonta vihanneskamaa, tomaatteja ja sellaista, että ne oli vissiin niinku ollut sit hapettomassa tilas vaan täällä. Hapettomassa tilassa eikä ollut päässyt käymään. Siinä olisi hyvä dyykkausvinkki ollut ehkä silloin. Nyt ne on ehkä niinku saanut kaman pilaantumaan ja
tai mitä pitäisi sanoa hajoamaan. Sitä ei tiedä oikein mitä tuolla alla. Alla oikein luuraa. Se oli, mä muistan, mä joskus tein videon siitä yhdestä kirjasta. Se Harjunpää ja Ahdistelija, joka sijoittui niinku Pajamäkeen. Niin siinä kirjan loppupuolella niin seikkailee just tällä kaatopaikalla. Mutta se kirja on niinku kirjoitettu just 70- ja 80-luvun vaihteessa. Se on niinku 81 tai 82. Tietysti on voitu täyttää jo silloin, että kirjailija on vaan muistellut, että millaista oli muutama vuosi sitten täällä, niin... No, tajutte varmaan, mitä yritän selittää. Oikeasti täällä porukkaa liikkuu kuitenkin, kello on kuitenkin jo 27. Parasta lenkkeilyaikaa työssä käyvälle kunnalliselle veronmaksajalle. Pitäisikö mun selittää jotain muuta, mitä mulle kuuluu? Ei mitään. Kesälomathan meni jo aika päiviä ja jännittävistä projekteista mä en oikein voi kertoa. Tänne. Täällä oli vielä joskus vuosi sitten umpikuja, mutta olisikohan ne jo avannut sen. Siinä taitaa mennä. Lieköhän tää Mätäjoki? En ihan varma muuten. Minulla sekin oikein virtaa. Sehän menee kyllä sieltä tallin siirtolle putarin vierestä. Tänne se melkein on tultava. Tästä sellaista tulee porukkaa, että kappa. Ihan tuossa on. En mä tiedä ihmiset. Niin, mä olin sanomassa, että silleen. Se on se joku semmonen hassu fiilis. Että ainakin niinku, jos olisi aikakone tai joku virtuaalinen aikakone edes. Tää olisi niinku vaikka Google Maps ja Street View 80-luvulta. Se on semmonen täydellinen, niin itse mä olisin menhuissani. Vaikka ei se riittäis kyllä niinku 80-luvussa sitä vanhemmassa ajasta, niin sitten viehättää kaikenlainen muukin. Just niinku vaikka niinku sen ajan mainoksiakin katsoo ihan toisella silmällä, mitä nykymainoksia nykyään heitetään suoraan lehtikeräykseen. Mutta jos mä näkisin niinku heitettäisiin 80-luvun mainoslehti käteen, niin kyllä mä niinku se alkaisin selaamaan sitten katsoa, että mitä silloin on oikein osteltu ja pidetty tärkeänä ja mitä kama on silloin maksanut. Vähän niinku YouTubesta on joskus hauska katsoa 70- ja 80-luvun TV-mainoksia. Mä jotenkin silleen hassuja. Nyt tulee vähän semmonen vähän jopa sellainen, että eikö ne yhtään hävennyt itteensä. Tein silloin varmaan ne on. Ja silloin oli ihan normaalia. Tavalliset ihmiset, jotka olivat niitä mainoksia katsoneet, niin suhtautuneet niihin jotenkin vakavasti. Et silloin se oli vaan sellaista. Mutta joo, tossahan on toi toimistokompleksi, jota mä ihmettelin siinä aiemmin. Ei tuota varmaan pääse mihinkään. Ei toi johtaa umpikujaa, että meidän kiertän täältä. Perkkaan kautta. Perkkaan kautta. Tää ei näytä vähän keskeeräiseltä.
Niin, mitä tähän menneiden aikojen haikailuun vielä tulee, niin... niin. Täytyy muistaa, että sitten 2040-luvulla, kun minä jään eläkkeelle, jos se on jo kuopattu, niin... tai eläkeikää nostettu liian korkealle. No joo, 2040-luvulla niin täytyy muistaa, että me suhtaudutaan kuitenkin 2010-lukuun aika eri tavalla. Luultavasti ajatellaan, että silloin kaikki oli vielä hyvin ja nyt on kaikki perseestä. Euro takaisin ja EU:ta ei olisi pitänyt antaa hajota. Mitä sitten onkaan tapahtunut? Joo. En mä tiedä, olisikohan tää video sitten tässä. Nyt ei niitä metaaniputkia päässyt kattelemaan, mutta... Jos joskus vaikka... Joskus vaikka pääsis. Varmasti kaikki tilaajani haluavat nähdä tarkemmin putkia kaatopaikalla. Kyllä. Kyllä, joo. Kuka viherahon fani ei varmaan kato mun kanavaa, mutta... Mä niinku... Toivottavasti, jos oliko se tän päivän vai eilisen videossa. Mä katsoin niitä, kun tulin töistä ja en tiedä, miltä päivältä ne on. Voi olla tältä päivältä. Joka tapauksessa niin... luki siinä samaa uutista, mitä minäkin päivällä. Kouvolassa joku 30 vuotta kestänyt rakennusprojekti. Se viheraha niin kuin meinas, että hän halusi mennä kuvaamaan sen. Mä toivon oikeasti, että menisi, koska muakin kiinnostaa. Se on jotenkin hassu uutinen. Kun on suomalaista naapurikyräilyä. Ja projekteja, joita ei koskaan vielä kunnolla päätökseen. Syystä tai toisesta. Siinä on kans jotain hirmu sympaattista. Sitäkin taloa alettiin rakentaa joskus 80-luvulla. Kouvolassa. Mä eritin oikein Google Mapsista katsoa. Jos mä sen löytänyt, mutta ei ainakaan. No työaikaa nyt ei voi oikein käyttää siihen muutenkaan. Niin en löytänyt sitten. Tässäkin tämmönen oikopolku menee takas sinne Vermoon päin. En oo koskaan kulkenut tästä. En tiedä mitä tällä niityllä. Tai tällä. Tässä metsikössä on ollut aikoinaan. Siinä on ainakin joku työmaa. Kaukolämpötyö. Tuolla on jotain Siemensin tehtaita. Niin kuin mä nyt en näe kunnolla, mutta on kuitenkin. Siinä saadaan kaukolämpöä. Aika järjät putket kyllä. Näyttää ainakin. Mä en tiedä mitä vaahtoa tuossa. Tiivistä enää, mutta kuitenkin. Kyllä vaan. Tässä nyt hetken aikaa vielä kuvaa. Siinä on paikallinen oja. Siinä onkohan toi taas on mätäjokien tiivi. Kameralta näyttää. Siinä on parkkipaikka. Ne on varmaan niinku just Siemens. Joku Siemensin tehdas tossa on. Tai tehdas tai varasto oli mikä lienee. Tän polun päässä tullaan sitten ihan niinku Vermo, jossa Timo Soini on varmaan pelaamassa uhkapelejä.
yhdeksi työkaverissa väitti menemänsä. Ainakin mä sain semmoisen käsityksen loppujen lopuksi. Tästä noloa törmätä. Tai no, en nyt tiedä. Noloa törmätä ainakin, jos mulla on kamera kädessä. Ei nyt muuten. Muuten on niin justiinsa. Kyllä, kyllä. Olikohan mulla vielä jotain muuta sanottavaa? Ei vissiin oikee. Katsotaan nyt mitä tuleman pitää. Tuleman pitää. Se on kitukaskinen puu. En tiedä mikä tollakin käy. Onko se kuollut vaan? Muuten vai toi oikein salaman iskimältäkään näytä. Vielä 80-lukuun palatakseni, niin on myös hauska katsoa. Olen viime aikoina katsonut jotain Kaurismäen varmaan molempien Aki ja Mika elokuvia 80-luvulta. Ja niissäkin on silleen hauskaa kuvastoa kyllä, että niinku heti yksi ero, minkä huomaa, on että 80-luvulla katukuvassa näkyy julmetun paljon pankkeja. Nähän kaatui sitten 90-luvun alkupuolella. Kriisissä tuli lama. Mekin oltiin kansallisosakepankin asiakkaita. Sitten se jotenkin, menikö se konkurssiin vai todettiinko se vaan, että tämä ei ole enää kunnossa ja sitten se myytiin. Ainakin osa siitä myytiin Merita. Pankilla tai Meritapankki jotenkin perustettiin siinä vaiheessa. Mä metin sinne asiakkaaksi. Siitähän tuli sitten Nordea. Tai niinku myytiinkö se Nordea vai fuusio. No ihan sama kuitenkin. Oli paljon pankkeja 80-luvulla ja toinen mikä tuntuu, että oli paljon bensa-asemia. Niinku jossain, mä en muista mikä leffa se oli, mutta se Varjoja paratiisissa tuli TV:stä. Niin siinä kekissä Kasarmitorilla Helsingissä ollut mukaan joku, olikohan se Unioni. Union asemiakaan ei varmaan enää ole. Että se olisi sitä kasaria se. Olisinpa silloin ollut aikuinen, niin olisi varmaan ollut halpaa bensaa. Ja heikko työtilanne. No joo, en tiedä. Ja 80-lukuhan nyt oli vielä kai nousukautta. Vähän oikeeta ehkä. No joo, turhaa aikailu. Parempi olla tyytyväinen nykyisyydestä. Pahemminkin voisi olla. Eiköhän se ole. Nyt kun tullaan taas tähän ihmisten ilmoille, niin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.